Suomen ympäristöministeri Ville Niinistö ja tervetuloa suomijoukkoistaa.fi-sivulle, jossa ympäristöministerinä esittelen tässä meidän maastoliikennelakia joukkoistettavassa lainsäädäntöprosessissa. Joukkoistaminen tarkoittaa näkökulmien ja tiedon keräämistä verkossa mahdollisimman monipuoliselta joukolta. Mutta miksi maastoliikennelaki oikein joukkoistetaan? No me uskotaan ympäristöministeriössä siihen, että ihmisten resurssit ja osaaminen ja ideat pitäisi ottaa paremmin mukaan siihen, miten valtio päättää asioista. Myös isoissa lainsäädäntöhankkeissa niin voidaan ihmisten ideat ottaa alussa saakka mukaan siihen, että miten lakeja suunnitellaan ja sitä kautta saadaan parempaa lainsäädäntöä ja avoimempaa Suomea, jossa ihmisillä on enemmän mahdollisuuksia vaikuttaa. Maastoliikennelaki säätelee muun muassa sitä, missä moottorikelkoilla ja mönkijöillä saa ajaa ja kuka saa perustaa reittejä maastoliikenteelle. Laki myös määrittelee, miten maastoliikenteen ympäristölle aiheuttamia haittoja säädellään. Mutta miksi tätä lakia pitää uudistaa? Ja miksi juuri maastoliikennelaista käydään kansalaiskeskustelu? No, maastoliikennelaki valikoitu sen takia, että siinä on kansantajuisia kysymyksiä luonnon virkistyskäytöstä ja ihmisten oikeuksista, melurajoituksista, ympäristönsuojelusta. Ja sen uudistaminen on nyt ajankohtaista, koska vanha maastoliikennelaki, joka on osin vuodelta 1977, viimeisiltä osiltaan vuodelta 1995, on vanhentunut. Siinä ei määritellä erilaisia reittejä ja niiden suunnittelua riittävän tarkasti ja selkeästi. Joukkoistamalla kerätään näkökulmia, kokemuksia ja tietoa maastoliikenteeseen liittyen mahdollisimman suurelta joukolta. Maastoliikennelaki koskettaa meitä kaikkia luonnossa liikkuvia. Siksi on tärkeää keskustella avoimesti muun muassa siitä, mistä moottorikelkkareitit voivat kulkea, päättääkö niistä kunta vai valtio, mitkä ovat saamelaisten oikeudet ja minkä ikäiset saavat ajaa traktorilla peltotöissä. Ympäristöministeri Ville Niinistö, mitä odotat joukkoistamisprosessilta? No mä uskon, että tästä tulee hyviä ideoita siihen, että miten me voidaan huomioida erilaiset ihmisten näkökulmat siinä, että pitäisikö reittisuunnittelun kuulua alueelliselle viranomaiselle, kuinka paljon ihmisiä pitäisi kuulla niiden suunnittelussa ja kuinka yksityiskohtaisesti niistä pitäisi säännellä, miten huomioida luonnon virkistyskäytön melun aiheuttamat haitat ja rajoitukset ja toisaalta miten varmistaa, että näitä reittejä voidaan suunnitellusti hyvin käyttää. Miten kansalaisten osallistumista käytetään lain valmistelussa? Lain valmistelu etenee niin, että ensiksi on tämä joukkoistamisprosessi, jossa on mukana ympäristöministeriön lisäksi eduskunnan tulevaisuusvaliokunta. Tulevaisuusvaliokunta sitten esittää oma arvioinsa tämän prosessin pohjalta siitä, että mitä tästä on opittu. Ja ympäristöministeriössä me valmistellaan näiden ehdotusten pohjalta sitten sitä lakiesitystä, jonka hallitus vie eteenpäin hallituksen hyväksyttäväksi ja koko sitten eduskunnalle. Miten toivot, että kansalaiset suhtautuvat tähän mahdollisuuteen osallistua maastoliikennelain valmisteluun? No mä uskon, että tämä on uudenlainen tapa tehdä lakeja niin, että ihmiset voi alussa saakka olla mukana ideoimassa eikä vaan reagoimassa siihen, mitä viranomaiset sanoo. Virkamiehet on hyviä valmistelemaan lakeja, mutta se on hyvä, että ihmisten erilaiset ideat on mukana jo siinä vaiheessa, kun suunnitellaan, miten asiat tehdään. Sieltä voi tulla joku uusi hyvä idea, jota me ei olla osattu ministeriössä ajatella, ja siitä saadaan sitten kaikki yhteistä hyötyä, että kuullaan ihmisiä aikaisessa vaiheessa ja voidaan ottaa kaikkien osaaminen käyttöön, kun lakeja suunnitellaan. Sinunkin siis kannattaa osallistua keskusteluun maastoliikenteestä. Mene osoitteeseen www.suomijoukkoista.fi. Valitse sivun vasemmasta laidasta aihe, josta haluat keskustella, esimerkiksi maastoliikenteen ikäraja. Klikkaa sitten keltaista Lähetä idea-nappulaa. Voit myös äänestää ja kommentoida toisten ajatuksia. Mä toivon, että te jokainen, jotka olette näillä sivuilla, niin pidätte tätä prosessia hyvänä, tuotte omat ideanne mukaan, oli ne raakileita tai hyvin pitkälle vietyjä ajatuksia. Kaikki ideat on tervetulleita. Tässä kehitetään avoimempaa, osallistavampaa Suomea, jossa jokaisella teistä ja meistä enemmän valtaa vaikuttaa. Mä uskon, että se on parempi Suomi.